Oikein hyvää päivää teille kaikille Jimsin YouTube-kanavan seuraajille ja tämän videon katsojille. Olemme pitkästä aikaa kokoontuneet tänne suurin joukoin unboxaamaan tuotetta, josta me nyt jollekin tulee jonkinnäköisenä yllätyksenä. Tänään tuotteena meillä on HyperXn Allo FPS RGB-näppäimistö. Ja tämä nyt, jos tämä myös tulee jollekin yllätyksenä, niin mehän tämän unboxaamme tässä teidän kaikkien silmien alla ja tutkimme ominaisuuksia hieman tarkemmin. Ja pidemmittä puheitta käydään itse asiaan. Onneksi sain tämmöisen aidon, ihka-aidon, epäaidon, jonkinnäköisen linkkuveitsisarjan. Noin. Sieltä löytyy itse, oho, ja paketti sitten repesi siinä saman tien. No ei mitään, tämä on onneksi palkinto jollekin tästä tämän videon katsojalle, joten siinä meillä paistaa tämä itse näppäimistö, jonka kaivamme täältä nyt pois. Jaha, siinä ei ollut johtoa kiinni. Palaamme tähän tuotteeseen myöhemmin. Tuttu ja turvallinen HyperX has you covered leafletti, mikä tässä nyt sitten kertoo, että jos sulla on ongelmia, niin otahan meihin yhteyttä, niin me autetaan sinua. Ja täällä on sitten eri maiden kontaktointikontaktit, mihin voi kontaktoida sitten, jos sitä ongelmaa löytyy. Tämä on sitten tämä tervetuloa. Ja siis kiva, kun liityit tähän hashtag HyperX-perheeseen huutomerkki. Quick Start Guide, mikä kertoo sitten pikaisesti miten tämän kyseisen tuotteen käyttäminen onnistuu pikasysteemissä. Kerrotaan vähän funktionapeista ja muista näppäimistön systeemeistä. Sitten täällä on jonkinnäköinen piilosalajuttu, josta löydämme sitten piiskan, joka jota myös kaapeliksi kutsutaan. Tämä siis on irroitettava mallia tässä kyseisessä laitteessa. Ei ollutkaan erillistä takuulärpäkettä, vaan se on kirjoitettu tänne pohjalle näin, ja sen voi sitten lukea siitä, kun on poistanut näppäimistön laatikostaan. Mutta nyt tutkimme itse näppäimistön ominaisuuksia. Noin, ja nyt kun näppäimistö on kuoriutunut paketista, niin se on tässä nyt meidän edessämme ihailtavana. Mitäs siitä, kun aloitamme? Näppäimistö on selvästi tällainen ohutreunainen malli, eli täältä näppäimistöjen yläsivu ja alareunassa ei näy juurikaan tuota näppäimistön ulkoreunaa, vaan se on melko kompakti, siisti ja nätti ulkoasu. Tämä pinta tässä on metallia, eli se on mukavaa, kestävää materiaalia, kestää isältä pojalle. Näppäin, tai siis kytkimet tässä ovat Kyle Speed-kytkimet, eli niissä on sitten hieman nopeampi reagointiaika kuin niin sanotuissa tavallisissa kytkimissä. Pistää tuon takaisin tuonne. Noin. Tuolta löytyy sitten tuo portti, mihin saamme lyödä kiinni tämän mukana tulleen johdon, mikä läppäytyy, se menee sinne töks. Ja vierestä löytyy sitten lataava USB-portti, eli käytännössä siihen sitten ei tarvitse mennä sen kauemmas, kun voi lyödä tuohon sitten tuon kännykän latausjohdon kiinni, niin saa mukavasti ladattua kohtuun nopeasti sitä kännykkää sitten siinä samalla. Ja toisesta päästä löytyy sitten kaksi kappaletta näitä kansainvälisiä sarjaportteja, eli Universal Serial Bus, eli USB-liittimiä. Ja näppäimistöstähän löytyy sitten kolme erilaista profiilia, ja nämä profiilit ovat helposti ja kivasti vaihdettavissa. Ihan tästä näppäimistöstä suoraan, niin tarvitsee aina mennä vaihtamaan näitä sovelluksesta, ja nehän toimii sitten painamalla funktionappi. Täältä ylhäältä löytyy kolme kappaletta eri profiilinäppäimiä. Lisäksi täältä löytyy yläreunasta muutenkin, täällä on medianäppäimet, äänenvoimakkuusnäppäimet, ja koska elämme nykyaikaa ja RGB on mahtavaa, niin tästä löytyy myös RGB-valot, ja nyt kytkemme tämän tänne tietomakoneeseen. Ja siinä nyt sitten nämä ledit loistavat, ja ovat itse asiassa yllättävän kirkkaat ledit. Eli täältä erittäin hyvin toistuu tämä RGB-valon loisto. Ja tuosta voittekin huomata, nuo päädyt ovat tuolla lailla auki, jolloin sieltä sitten loistaa tämä valo erittäin hyvin myös sivusuuntaan, eikä näy aina vain pelkästään täältä näppäimistöjen päältä, vaan valaisee hieman tätä näppäimistön freimiä myös. Ja näitä RGB-valoja sekä näitä profiileja voi sitten muokata mieleisekseen tuossa HyperXn omassa sovelluksessa. Täältä voi
voi muuttaa sitten nämä ledit sitten joko pulssina tai aaltona tai räjähdyksenä tai minä ikinä sitten niitä tykkääkään pitää. Siellä on monipuoliset vaihtoehdot näiden muokkaukseen. Siinä semmonen unboxaus oli tällä kertaa kyseessä. Nähdään tilipäivän koittaessa taas Jimsillä. Se on morjesta!